Huomenta, perjantai-aamu. Täällähän on ihmeellistä. Aurinko paistaa. Ollaan tässä edelleen tässä Kanaalikaupungissa. Täällä on aurinkoinen aamupissalla. Tää on ihan kiva paikka viettää yö tässä matkaparkissa. 10 €, ei paha hinta. Joo. Mutta katsotaan mihin tänään jatketaan, tai tiedetäänkin jatketaan sinne rautatiesillalle, mikä on Harry Potterista tuttu. Noin, tunti tuossa ajettiin tähän Glenwichiin, mistä menee tää Harry Potter-juna. Aivan hirveä munkki kävi. Me ei siis oikeastaan ollenkaan katsottu, oli vaan tarkoitus, että tää silta kuvataan. Niin saatiin viimeinen parkkipaikka tuosta karavanille 10 puntaa ja sitten se parkkivahti sanoi, että joo, 13.30 tulee se höyryjuna, noin 13.30 ja kello on nyt 12.50. Täällä on aikamoinen yleisöryntäys, siis paljon porukkaa, mutta katsotaan saadaanko höyryjuna tuohon sillalle kuvaa. Täällä sitä kytätään kamerat valmiina, että koska se juna kohta tulee. Täällä on aika paljon porukkaa tosiaan. No, se oli sellainen juna sitten. Onhan toi One Times. Jaha, tässä ajeltiinkin taas tovi tällaista kärrypolkua. Meinasi usko taas loppu. 2 paikkaa käytiin tuossa kattoon, niin ei ollut vielä tällä reissulla. Eka paikka ettiin ohi. Niin se oli, ajateltiin, että no mennään katsoa se seuraava, siellä oli, sitten palattiin siihen edelliselle, niin sinne oli justiin tullut 2 poikaa. No, jäädään nyt tähän näin, sitten yöksi alkoi jo hermoa kiristääkin vähän, mutta hyvä paikka tässäkin. On mielenkiintoinen paikka. Tanja menee uimaan. Oho, taas on verensokerit saatu ylös, kun tuossa syötiin todella maittavaa airfryer-ateria pakaste seikkalaa. En tiedä mitä turskaa oli sieltä pikkukyläkaupasta ostettu. Täytyy sanoa, että ehkä nyt tämän reissun jälkeen pidetään vähän aikaa, pidetäänkö pikkutauko airfryerista. Tanja nauraa tossa noin, mutta joo, hyvää oli kyllä joo. Ja syötiin taas nyt perunoita, mitkä oli leivänpahtimessa. Neljä kämppäriä tässä on. Pitää kuvata aina kyltit, että muistaa missä on oltu. Muuten sitä ei muista missä sitä on oltu. Jaha, eikä sitä tullut tälle päivälle ihan tarpeeksi kuvattua, niin aika mennä nukkumaan. Siellä ollaan jo luna kuorsaa jo menemään. Joo, jatketaan aamulla. Näin lähdettiin ajelemaan kohti Stirlingiä, Skotlannin entinen vanha pääkaupunki. Sinne siis päiväksi ehkä tai jopa yöksikin varmaan jäädään. Tän tien varrella olikin paljon hyviä leiripaikkoja.
puskaparkkeja. Taas on tuossa yksi auto, nyt on ollut monia tässä. Oli hyvä puskaparkki. Tää meni heittämällä sinne top 5 taas tää alue. Tässäkin on hyvä alue. Vähän tiukempi. Jaha, on tää vaan hyvä auto, kun tää kyllä puikkelehtii. Tää on tarpeeksi kuitenkin tilava ja sitten kuitenkin sen verran pieni, että täällä pääsee vaikka tällaiseen pienille autoille tarkoitetulle parkkipaikalle vai mitä? Täällä pääsee kuitenkin tällaisille pienillekin autoille tarkoitetulle kauppakeskuksen parkkipaikalle. Tänne meni käymään tuolla TK Maxissa. Harva varmaan on ajanut TK Maxi ove eteen parkkiin asuntoautolla. Joo, mutta odotellaan, kun se tulee tuolta ja sitten mennään tuohon Stirlingin kaupunkiin tutustumaan. Eli Skotlannin vanhaa pääkaupunkiin kävelee. Ei tää Ensipurassu nyt ihan ihmeellinen ole, mutta onhan tää nyt erilaista. Joo, me talsittiin tuolta takas ja nyt talsittiin takas autolle ja nyt talsitaan takas kylälle. Luna tuli autolla ja jätettiin kamat tuohon ja mennään vielä syömään. Tonne aika paljon tähän tullut autoja. Mutta tää on hyvä parkki. 4 €. Joo, tossa oli niin hyvän näköisiä ruokapaikkoja, että kaupungilla tuossa noin vanhassa. Ei me jäädä autolle lihapullia syömään, vaan mennään ravinteliin. Ei jääty syömään hakkista. Mennään seuraamaan. Jaha, mitäs tästä syötäis sitten? Näin se sunnuntai lähti taas käyntiin. Tää onhan jo melkein iltapäivä. Me pyörittiin tuossa pyöräilin kaupungilla, käytiin tuossa kaupungilla vielä. Ja hidas aamu, iltapäivä, kun lähdetään tästä. Ei tänään nyt paljon taas ajeta, mutta taas on tankattava ja käytännössä koko reissu täällä Englannin puolella toi normidieselin hinta on ollut euroissa. 1,80 € litra, muutama sentti kumminkin puoli. Eli sellaisilla hinnoilla on tankattu dieseliä. Pitääkö tässä ilmoittautua? Ei. Ei. Ei jää. No tämähän on ihan... Sitten olisiko tossa saanut sitä vettä? No joo. Ja sunnuntailta tällainen maatilamajoitus ekaa kertaa tällä reissulla. 10 puntaa paiheja. No niin, mennään katsomaan mistä maksetaan. Tää nyt on aika röökinen. Ei tää nyt ihan Ranskan viinitiloja vastaan, mutta ei tää nyt mikään... Vois nyt huonompikin olla. No niin, kokeillaan maksaa tää nyt. Maanantai-aamua uusi viikko lähtenyt. Meidän viimeinen lomaviikko samalla käytiin ja tässä muutama minuutti kerittiin ajaa tuosta edellisestä farmiyömajoituksesta, niin nyt ollaankin sitten jo Englannin puolella. Tuossa oli virtuaalinen raja, liput ja kaikki, niin ajellaan alaspäin tätä A1 sitten. Tässä on
pari päivää aikaa ja olisiko saanut 600 kilometriä, 500 kilometriä, niin ennen kuin laiva lähtee, niin ei ole mikään kiire. Mennään kattoo kaiken näköistä vielä, tässä keritään ihmetellä. Tultiin tällaiselle, näetään mikäs tää nyt olikin, Islan saarelle tällaiselle, mikä nousuveden ja laskuveden aikaa. Eli laskuveden aikaa tässä pystyy ajaa ja nousuveden aikaa tää tie on veden peitossa sitten. Tää on tosiaan silloin kun on nousuvesi, niin tää tie on veden peitossa. Ja kello on nyt 11, niin 2 asti pystyy ajaa ja sitten taas illalla 8 jälkeen. Joo, nyt ollaan tässä Holy Islandilla, Holy Island. Tosiaan se laskuvesi on, ne auto piti jättää tonne parkkikselle 6,5 puntaa, 3 tuntia. Tää on mukava kävelylenkki raikkaassa meri-ilmastossa. Saari kierretty ja takas autolla tunti aikaa ennen kuin se alkaa se nousuvesi päästä täältä pois, niin tässä kerkee syödä kaikki eiliset tähteet tai aikaisempien päivien tähteet ja aikaisempien vuosien vanhat nuudelit lounaaksi. Ei se niin vanhaa ole. Ei se ole niin vanha kuin minä. Joo, mutta hyvin se menee. No, ei mitään, ei heitetä pois, kaikki syödään. Näin se olisi maanantai-päivänkin ajot taas menty ja täällähän heti ajopäivä oluet ennen ruokaa. Vaikka kippis. Munalenkillä aikamoiset tummat pilvet mutta nyt on aurinko paistaa. Mutta joo, mitäs mun piti sanoa, niin tämähän on melkein tuttu paikka. Silloin tullessa oltiin tuolla pellon keskellä, nyt tultiin tähän reteesti parkkikselle. Tässä on 10 puntaa yö. Ei jaksettu enää etsiä tai mennä tuonne samaan veden keskelle. Tää on helppoa asfaltilla. Joo, mutta tässä on vielä tää ja huominen. Keskiviikkona pitää olla siellä satamassa sitten, niin alaspäin valutaan.